kaikkia uusia keksintöjä, uusia ideoita ja startuppeja. Niitä on mukava aina seurata ja sit kritisoida ennen kuin on ehtinyt edes kokeilla niitä. Eli sä olet henkisesti slush. Niin, mä oon hashtag. Hashtag slush. Vielä siihen eteen. Sä tiedät näitä tällaisia saippua-automaatteja, joita nyt myydään ihan koteihin. Eli sä laitat siihen saippua purkin viereen kätesi ja sit se aistii, että sun käsi on siinä alla ja se töräyttää siihen sellaisen tietynlaisen ruiskaisun, klöntin sitä saippua ja sun ei tarvi ikään kuin painaa mistään. No en oo kyllä tommoseen törmännyt, en oo. Okei, no sit on ollut mainoksia, varmaan te kuulijat ootte kattonut enemmän telekkaria kuin tuo Kuronen. Ja siinä on idea siis... Kyllä peruspumppupullo ollut käytössä. Joo, sama täällä, mutta tossa on idea se, että se on hygienisempaa, kun sun ei tarvi sit jatkuvasti pullata sitä. Ja on sinänsä vähän omituista. Sen lisäksi hän on tietenkin nämä vesiautomaatit, mihin sä laitat vesilasin alle ja se tulee sieltä suoraan. No nyt on kehitelty leviteannostelija, joka toimii samalla periaatteella. Eli kouluihin ja ravintoloihin tämä on tulossa käyttöön. Sä laitat sen leivän siihen leviteannostelijan alle. Se töräyttää sen verran sitä voita siihen, kun se leviteannostelija haluaa. Mistä se voi tietää, kuinka paljon mä haluan, kuinka paksun voi kerroksen mä sen haluan? No tässäpä se, kato, se mun pointti just on, kun sun ei tarvi enää haluta, sä et saa enää mitä sä haluat, vaan se päätetään sun puolesta. Huono idea. Siis tää on just se, mua esimerkiksi ärsyttää näissä kaikissa vesiautomaateissa. Kun ottaa jonkun iso kupi ja mä haluan sen täyteen, niin se perhana on päättänyt, että mä saan sen puolilleen. Sit mun täytyy ottaa se kuppi pois ja laittaa uudestaan sinne. Se on kuitenkin se annos on sama kuin jossain hotelli aamupalapöydissä, kun niitä voi nappeja, kun siellä valmiiksi semmosia niinku tavallaan yksi annos. Niin, jotka on aina muuten vähän liian kovia. Ne on liian kovia tai sitten on jo sulanut ihan pilalle, mutta niitä on aina liian vähän. Mm. Että niitä täytyy ottaa aina kaksi nappia. Niin toimiks toi nyt sillä tavalla, että jos se leivä tuo kaksi kertaa siihen alle, niin se vetää kaksi annosta niin siihen. No toimii. Just näin. Joo. Ja sitten sä ehkä otat just nimenomaan vähän liikaa sitä kahden annoksen perään, kun otat ja sitten pyyhit tuollaiseen käsipaperiin sitten loput siitä. Mutta tässä nyt sitten perustellaan tätä sillä, että ruokahävikin vähentäminen on ravintoloille yhä tärkeämpää ja yksi suurimpia tulevaisuuden haasteita. Mun täytyy kyllä nyt tämän siis sanoa Food Duck levideannostelijan Oy-toimitusjohtaja Timo Sorsavirta. Mun pitää kyllä vähän kyseenalaistaa tätä ruokahävikkiä ja varsinkin mitä tulee voihin. Okei, mä en ole mitään nähty tällaisia tilastoja, mutta kuinka paljon menee tomaatteja, kuinka paljon menee jogurtteja, maitoja, leipiä, kaikkea mahdollista rotkia, vaan sen takia, että siinä on yksi päivämäärä ylittynyt. Varmaan paljon. Ihan järjettömästi. Tuo on varmaan semmoinen ongelma, jota vastaa jokainen ruoka.